Tervetuloa päivän peleihin. Torstaina käynnistyy MM-jääkiekon puolivälierät ja otetaan ne näkyviin. Tuohon Samuel käydään parilta läpi ja kerrotaan alkuun heti sen verran, että oranssi väri tarkoittaa meidän jatkoon menijää tuosta parista. Tsekki, Yhdysvallat ilmeisesti. A-lohko voittaja Tsekki menossa aika selvästikin. Joo, kyllä Tsekki pelasi vakuuttavan alkulohko ja onnistui heilauttamaan jopa Venäjää. Totta kai Venäjälle ei vielä ollut paras kokoonpano jälkeen, kun sieltä tuli vielä se Washingtonin kolmikko kisojen aikana, mutta kyllä näkisin, että Tsekki on tässä niskan päällä, että jenkit kuitenkin on esittänyt välillä hyviä otteita, välillä sitten taas ihan luokattomia otteita, että siellä on kuitenkin puolet joukkueesta yliopistopelaajia, että tämä on kuitenkin ehkä se vaikein veikattava näistä, mutta kyllä mä näen, että tämä Tsekille menee, että kyllä siellä on kuitenkin aavistuksen laadukkaampi materiaali ja jenkit kuitenkin viime aikoina, niin trendi on jopa ollut aavistuksen laskeva. No sitten, Kanada, Ruotsi ja ilmeisesti naapurimaan Ruotsilla ei ole jakoa tuota Kanadaa vastaan. No joo, että Kanada tietysti varmaan ei niin kuin jos antaa tuloksen ohjata ajattelua, niin ei Suomeen vastaan vakuuttanut, mutta kyllä kuitenkin voitti maalipaikat 19-10, ollut tässä turnauksessa erittäin vakuuttava, että kyllä olisi kova yllätys, jos Ruotsi onnistuisi Kanadan tuosta kampeamaan nurin, että kyllä ilman muuta niin uskoisin, että Kanada jatkaa tästä välieriin. No sitten, isäntämaa Venäjä vastaan ehkä näiden kisojen suurin yllättäjä eli Saksa, mutta ei taida Saksalla ihan riittää tässä leikissä. No joo, kyllä mä nyt luulen, että Saksan yllätykset on nähty tässä, että heillä on päävalmentajana Marco Sturm, entinen NHL-pelaaja, mutta ensimmäistä kertaa on näissä leikeissä mukana. Ja totta kai Venäjä saattaa välillä sortua vähän kurittomaankin jääkiekkoon, mutta ei sillä tavalla, että Saksalle onnistuisi tässä tumpeloimaan. Että totta kai Venäjästä ei oikein vielä saa kiinni, että onko se lintu vai kala ja miten sitoutuneesti se pystyy joukkueena pelaamaan, mikä on aina Venäjän kohdalla isoin kysymys, mutta kyllä toi tulivoima kuitenkin, mikä Venäjällä on, niin täytyy se nähdä niin, että Venäjä tästä jatkoon menee. Ja sitten otetaan vähän tiiviimmin kiinni tuohon Suomen ja Tanskan väliseen puolivälierään. Samoin Savolainen kysyi näin päin, että onko Suomella mitään vaaroja olemassa Tanskaa vastaan? No kyllä niitä on aika vaikea nähdä, että kyllä se on kuitenkin materiaalisesti jo niin isot erot ja kyllä kuitenkin, niin kuin ollaan huomattu, näitä pienempiäkin maita vastaan, vaikka maalimäärissä Leijonat ei ole päässyt juhlimaan, niin Leijonat pelaa aika riskitöntä jääkiekkoa ja ei anna kyllä varmasti Tanskalle hirveästi ylimääräisiä irtopaloja, mutta kuitenkin tässä ottelussa se kuva tulee muodostua siihen, että Suomi joutuu kuitenkin olemaan ikään kuin nyt se Kanada ja hyökkäämään tuosta tiivistä Tanskan puolustusta vastaan ja se voi niinku, riippuen siitä, että kuinka paljon siinä joutuu päätään hakkaamaan ennen kuin maaleja saadaan tehtyä, että niinku esimerkiksi tämmöiset murskalukemat ratkeaa kyllä siihen, että miten ylivoima on, miten tehokasta se on ja varsinkin sitten, että Tanskan maalivahtipeli ei ole vakuuttanut vielä tässä vaiheessa yhteen, että kyllä se olisi aikamoinen katastrofi, jos Leijonat tämän onnistuisi tämän pallon pudottaa, jota pidetään kuitenkin aika ilmaisena vapaa-lippuna tuohon MM-välieriin ja mitalipeleihin. No vähän jo sivuutit aihetta, mutta vedonlyöjä varmasti kiinnostaa, että minkälaiset maalijuhlat tuossa on tulossa ja mitä luulet paljon sitä eroa noiden joukkueen välille syntyy? No kyllä varmaan semmoinen nyrkkisääntö olisi, että 4-5 maalia, niin kyllä semmoisella erolla Leijonat tuosta pitäisi kaiken järjen mukaan tuo ottelu voittaa, ja ei voi kyllä Tanskalle niin kuin hirveästi yhtä maalia enempää tuossa niin kuin luvata, että kyllä toi Leijonien puolustuspelaaminen on niin tiivistä, siinä ei päästetä oikeastaan jopa tämmöisiä pienempiä maita vastaan, niin Leijonat pelaa ihan samalla ottelusuunnitelmalla, kun he lähtisivät pelaamaan suurin piirtein Kanadaa vastaan, ja mitään riskejä ei oteta, mitään semmoista aggressiivista karvausta ei mennä oikeastaan antaa, vaan pikemminkin siellä on niin kuin 3 puolustajaa jäällä, ja sitä kautta niin kyllä Tanskan hyökkäyspeli tulee olemaan erittäin vaikeaa, koska kyllä Leijonat niin tiiviisti puolustaa ja taitotasoerot, niin ne on kuitenkin tässä ottelussa niin valtavia, että kyllä se semmoista niin kuin Leijonille 5-6, Tanskalle 0-1 lähtisi niin kuin tässä kohtaa povaamaan, että antaa pelin näyttää, mutta kyllä Leijonat varmasti ylivoimalla on ollut niin tehokas, että sen takia tuommoisia maalimääriä uskaltaa povata. Kiitos Samuel. Loppuun muuten pakko ottaa nopeastikin. Kuka on sinun papereissasi tällä hetkellä kovin mestarisuosikki? No sanotaan, että
ottamatta niin kuin siitä huolimatta, että Kanada hävisi ton ottelun Leijonille 4-0 ja sitä kautta niin kuin tulos ohjaa ajattelua, mutta edelleen mun papereissa Kanada on suosikki. Ja perustan se oikeastaan siihen, että Kanada teki muutamia tommosia vähän kurittomia juttuja ja sitten kun mennään varsinkin jäähyjen muodossa näkyy ja maalipaikat he voitti ja niin kuin etenkin ottelun alussa, kun heillä oli paikat ja 2-3-0, 2-3 maalia, niin jos ne olisi mennyt, niin maailma näyttäisi hyvin erilaiselta nyt, mutta kaikki tilastojen puitteissa niin Kanada oli siinä ottelussa kuitenkin parempi joukkue, mutta Leijonat voitti sen tilaston, missä kaikki ratkeaa, eli maaleissa ja onneksi olkoon siitä Leijonille ja tämä avaa erittäin mielenkiintoisen tien sitä kautta Leijonille, mutta edelleen Kanada on mun suosikkimestariksi. Kiitos Samuel, jäädään seuraamaan miten pelit tuosta jatkuu.